Eli mä oon Veera Mäkelä, mä toimin täällä DA Groupilla HR-koordinaattorin roolissa. DA Group on tällä hetkellä voimakkaassa kasvussa oleva alansa huipputeknologiaa edustava yritys. Ja me tosiaan suunnitellaan ja valmistetaan vaativia elektroniikan ratkaisuja ja tuotteita. Ja me palvellaan teollisuusyrityksiä sekä puolustus- ja avaruusteollisuuden organisaatioita pääosin. No me ollaan semmoinen innovatiivinen yritys. Me tehdään vaativia teknologiaratkaisuja merenpohjasta avaruuteen asti. Me haetaan jatkuvasti erilaisiin tuotannon tehtäviin uusia työntekijöitä ja myös asiantuntijatehtäviä. Eli me tarjotaan tosi paljon uramahdollisuuksia ja meillä on valtavasti osaamista meidän talossa. Me ollaan innovatiivinen yritys, jossa työskentelee alansa parhaat osaajat ja me ollaan lähes 30 vuodessa kasvaneet muutaman hengen insinööritoimistosta isojen kokonaisuuksien tuote- ja järjestelmätoimittajaksi. Meillä on tärkeintä oikea asenne ja se, että haluaa oppia uutta. Jos sä haluat haastaa itseäsi ja kehittyä yhdessä meidän tiimin kanssa, niin tuu ihmeessä moikkaamaan meitä tekijämessuilla.